Nuuksio tarjoaa monia miellyttäviä harrastusmahdollisuuksia vierailijoilleen. Kansallispuistossa on merkittyjä retkeilyreittejä Haukkalammen, Kattilan ja Siikajärven ympäristössä yhteensä noin 29 kilometriä. Hyvän yleiskuvan ympäristöstä saa kiertämällä muun muassa Haukkalammen luontotuvalta lähteviä 2-7 kilometrin pituisia rengasreittejä. Nuuksion kansallispuiston läpi kulkee valtakunnalliseen pyöräilyreittiverkostoon kuuluva reitti numero 2, josta noin 14 kilometriä kulkee kansallispuistossa. Yhteensä puistossa on noin 30 kilometriä pyöräilyyn osoitettuja reittejä. Kansallispuiston alueella saa kuitenkin pyöräillä ainoastaan sille osoitetuilla reiteillä. Pyöräilykypärä kannattaa pitää mukana, koska reitit tarjoavat vaativia nousuja sekä vauhdikkaita laskuja.